Jeps, nuffin parissa. Muuten heittokello, se on ykkönen. Ykkösen, niin kuin, toi on ykkösen pako mikä niin kuin on kiinni, missä toi on toi heittokello. Mitataan nyt tuosta nosto. Kuinka paljon siellä on liftiä tuossa? Tällä keinovivustolla, kun silloin kun näitä keinovivustoja kehiteltiin, rakenneltiin, mä vein niin kuin vakiokoneiston malliksi, venttiilikopan malliksi, että ne saa sopimaan nuffin tuonne venttiilikopan alle. Ja tää nyt on hiukan ollut epäselvä, että onko, kun mä pyysin pikkasen korotetulla vipusuhteella, mutta sitten taas yksi toinen kaveri tilasi vastaavan koneiston vakiosuhteella. Koneistojen tekijä taas sanoi, että kaikki on tehty samalla vipasuhteella. Että onko se vakio vai onko se nopeutettu? Otetaan selvää nyt sillä ihan mittaamalla. Tuolla nyt toi rullavipakoneisto. Ja sit mulla on tässä tämmönen vakiokoneisto, mihin on akseli tehty uusiksi. Holkitettu, niin että on täysin välyksetön tämä. Niin. Mitataan ensin tolla ja sitten pistän tää paikalle ja katsotaan mitä tolla liftiä. Pistän tää kameran toho Tellinkille ja zoomaan tuosta hiukan lähemmäs. Näkyy tuo heittokello tuolla. Lukema, se on niinku nollassa. Sitten mä rupean täältä kiertämään. Väärää suuntaan, tää on takaperin, pyörii juu. Tosta on moottorin käyntisuuntaan. Siitä lähti. 1 milli, 2 milliä, 3 milliä, 4 milliä, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Kymmenen ja puoli. No ehkä joku satku ylittää. Otetaan tuosta vielä takaisin päin. Tänne näin. Nyt ei enää liiku. Täällä on se. Vajaa 30 välys. Heittokello näyttää se 032-033 välys, mikä on ihan tehtaan ohjearvo. Mitäs nyt olikaan tuumissa, mutta Mut kuitenkin se apautti löysä 30, tiukka 35. Se oli tuvan mitas laskettuna aika tarkka se 0,33 milliä toi. Ilmoitettu tehtaan ilmoittava menttiilin välys. Täällä on se. Eiku mitä toi tuo. No kuitenkin täällä on väliä. No, hetkonen, ei tossa tukko vajaa 20, mutta kyllä mä sen isommaksi on säätänyt. Tietysti siellä on toi, ei sitä tossa saa niin tarkasti tosta. Mut välystä siellä on, joka tapauksessa. Mä nyt nakkaan sinne vakiokoneiston paikalle ja tsekitään sen jälkeen. No nyt taas tää hukkaa tämän kohdalla. Tarkennuksena koetaan, että zoomitaan eteenpäin. Sillä väliä. Mä vaihdan tuon koneistoon ja katsotaan uusiksi.